Joo, ja tää Vervojen pohjasuunnitelma on tehty sillä tavalla, että tässä vaikuttaa olevan enemmän musta mies! onkaan. Ja keittiö ja Makuuhuoneeseen. ihan viimeisen päälle. Joten kierrelkää ja katselkaa vaan ihan Juoppoja ja rauhassa. narkkareita. Entäs putket? Putket. Niin tosiaan ne putket. Mitenköhän ne Jaa, mutta tässähän meillä onkin mies, joka tuntee tämän taloyhtiön putket paremmin kuin omat taskunsa. Miten se on, Seppo? Onko tähän taloyhtiöön odotettavissa Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Ei tosiaan. Jos ei sitten joku älykääpiö taas laita kissahiekkaa. Alaikäiselle. Joo, kaikenlaisia tapahtumia sitä kuulee tapahtuva. Sänsä. Joo, mutta tämän taloyhtiön putket on kunnossa ja Paska. vesi virtaa vapaasti molempiin suuntiin. Ja moitteettomasti. Niin, tehän voitte Hypätä sillalta alas. itse. Ja katsokaapa samalla Homoja. Pinnat on ehjät ja Ismo. ne on suorassa. Voi helvettä. Ai Seppo, kyllä säkin vielä sen oman Lisäs. löydät. On se tämän päivänä ei paljon innosta. Se oli kauhean kauan. Karvanen. No se oli vasta ensimmäinen. Perunamuusia. Mahtavaa. Persuksi. On kuitenkin muutettava. Enpä enää koskaan oo sitten surria. Seksi Seppo. Mukavaahan meillä yhdessä on. Mä rakastan sua. Mutta mä oon nyt tullut siihen vaiheeseen elämässä, että meidän täytyy laittaa Ossi. hyssy yhteen Tanjan kanssa. Jaa, niin. Ja Luumukisseliä. alkoholia niin kannattaa kiinnittää huomioon noihin tapetteihin. Paketti hiivaa.